termosta pöytään. Mennään tarkastelemaan seuraavaksi Agent Spinner Casino. Ja tällä saitilla on tosiaan samat omistajat kuin Karjala Casinolla, joka on suunnattu suomalaisille pelaajille. Ja tämä Agent Spinner sitten puolestaan on suunnattu tuonne kansainvälisille markkinoille. Tämä paikka on tosiaan videon kuvaushetkellä aika lailla uunituoretta tavaraa, eli tämä on perustettu vuonna 2017 ja heinäkuussa. Ja tämä tosiaan toimii suositulla iGaming Cloud-nimisellä kasinoalustalla. Ja ainakaan toistaiseksi tätä sivustoa ei ole käännetty suomeksi, mutta asiakaspalvelua kuitenkin saa halutessaan suomen kielellä. Kassu pyörii Maltan pelilisenssillä, mikä takaa sitten myöskin verovapaat voitot, ja maksutavat on monipuoliset, niin kuin tuosta kuvasta näkyy, ja yksi asia, mikä pitää nostaa esille, niin kotiutukset hoituu tosiaan tuntien kuluessa täällä mestassa. Bonuksena tosiaan uudet pelaajat saavat tänne paikkaan jopa 100 ilmaiskierrosta ilman talletusta tuohon Warlords-peliin, ja ensitalletusbonus Agent Spinnerillä on aika lailla maltillinen, tuommoinen peruskauraa 100% 100 euroon saakka. Ja kierrätysvaatimus on 50 kertaa bonus, mikä on bonariin nähden todella korkea. Ja muistakaa tosiaan sitten käyttää tuota bonuskoodia Double ensi talletuksen yhteydessä, mikä löytyy myöskin tuolta meidän sivustolta. Kannattaa se poimia sieltä talteen. Olen sitten saanut myöskin korvanappini tiedon, että tänne on ilmeisesti tulossa jonkinlainen agenttiseikkailu, jossa pelaajat sitten suorittaa tällaisia erilaisia tehtäviä ja sitä kautta saavat sitten erilaisia palkintoja, muun muassa ilmaiskierroksia näiden kautta, mutta se on käsitykseni mukaan vielä vasta tuloillaan, eli sitä ei päästä vielä ihastelemaan täällä. Pelejä löytyy noin 400 kappaletta valmistajien joukossa, kaikki suosituimmat niin kuin NetEnt, Microgaming, Williams, Thunderkick, Wickspin ynnä muut vastaavat, ja aulassa tosiaan ilmeisesti ryhmittely valmistajittain ei onnistu, mikä on oikeasti pitkä miinus, kun ottaa huomioon sen, että kuinka paljon eri valmistajia täällä mestassa onkaan. Kokonaisuutena käsissä nyt ilmeisesti on siis tyysähkö peruskasino, joka ei siis tällä hetkellä vielä ainakaan siis nouse millään tavalla muiden yläpuolelle. Tämä agenttiseikkailu oikeasti on mielenkiintoinen juttu, mutta se on ilmeisesti vielä ainakin työn alla, että sitä ei päästä tosiaan vielä arvostelemaan millään tavalla. Toisaalta positiivisena puolella pitää nostaa esille se, että täällä kuitenkin kaikki mun käsitykseni mukaan toimii niin kuin pitääkin. Kyseessä on luotettava toimija, joka tosiaan maksaa kaikki voitot sitten erittäin nopeasti sulle takaisin. Eli tämä on kuitenkin semmoinen hyvä positiivinen puoli, että päiväkausia eivät ne rahat normaalitilanteessa siellä lepää. Mutta nettikasinot.com on paikka, mistä me löydetään jälleen kaikki tarvittava tuosta bonuskoodista lähtien. Napataan se tuolta talteen ja klikataan katsomaan, miltä näyttää Agent Spinner Casino. Ja näin, niin kuin kuvasta näkyy, niin olemme päässeet tänne Agent Spinner Casinolle. Nopea rekisteröityminen ja talletus ollaan saatu suoritettua ja etsimme täältä nyt sitten mielenkiintoisia pelejä. Täytyy sanoa kyllä, että kun monella kasinolla, kun tätä aulasysteemiä ollaan arvosteltu ja vähän käyty tutkailemassa, niin tämän pelkistelympää aulaa minä en ole nähnyt ikinä. Nice to see you back, Arttu, vaikka siis ensimmäistä kertaa olen tuolla paikalla. Mutta ehkä se tarkoitti, että kiva nähdä minun selkääni. Mutta anyway, anyhow. Mennään katsomaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Täältä löytyy live-puoli näköjään. Tää tarjoaa itse asiassa myöskin tämän onnen pyörän, mikä on ihan kiva lisä tänne. Sanotaan kyllä tuossa suoraan, koska se löytyy aika harvasta paikasta. Pöytäpelejä, videopokereita, mitä myöskin täältä saitilta löytyy. Jackpot-pelit totta kai, mitä muualtakin. Eli siinä mielessä tämä homma on ihan täysin kunnossa. Yksi asia, mikä tässä aulasta tosiaan puuttuu, niin se, että kun täällä on aika monta pelivalmistajaa, niin haluaisin sen, että nämä slotit pystyy jaottelemaan valmistajitta. Ja yksi asia kanssa, mikä täältä puuttuu, niin valitettavasti, niin kuin aika monelta paikalta, vedon lyöntipuoli. Mutta mennään etsimään joku mielenkiintoinen slotti ja käydään kokeilemassa, miten nämä slotit toimii. Löysimme erittäin mielenkiintoisen pelin, jota olen tykännyt pelata aina. Book of Dead, Rich Wild. Niin kuin tässä näkyy, slottien toiminnassa ei ole mitään pahaa sanottavaa. Muuten homma toimii ihan sulavasti. Niin kuin toka, siis aula muutenkin. Eihän aulan toimivuudessa ole mitään ongelmia. Ainoastaan se, että siitä puuttuu pikkasen ominaisuuksia, joita mä haluaisin nettikasinon aulalta. Mutta siis kokonaisuutena ei mulla tästä paikasta hirveästi ole pahaa sanottavaa. Bonus, okei, se on aika maltillinen kierrätysvaatimus verrattain tosi korkea sit siihen bonukseen nähden, mutta muuten niin kuin kasinon toimivuudessa ei ole mitään pahaa sanottavaa. Pieniä puutoksia, pieniä, mitä tästä nyt korjailisi, niin kuin ollaan käyty tässä aikaisemmin läpi, niin kyllä sieltä löytyy, mutta kokonaisuutena ihan kohtuullisen ok paikka, missä voi käydä pelailemassa. Ei muuta kuin vain pelailemisiä ja pelionnea kaikille. Morjesta, moi!